on Anttit siinä. Ai kun ai niin hörttörttört-sensori vai oli? Joo, okei, hyvä. Jos kävisit fysiikkaa... Niin, jos mä kävisin joo, niin. Paitsi mä oon käynyt fysiikkaa vitun monta kurssia, ja sä et oo käynyt vittu yhtään. Jos sä olisit käynyt filosofian kurssia, niin filosofia, yhtäkkiä fysiikasta tulee filosofia. Plaatos Kyrokliniiknastin kautta mennään vähän. Kumma, oliks siis missä on... nyt vittu satana hurri turpa kisä! Oliks Missellä 3 dragonia vai? Eiku 3... Kuka vittu kertaa dragonia, kertaa kopio oikee! Niin oli siinä, koska sä sanot... Sä et saa potti mitä vittu sä filmaat? Sä et saa potti turpa kiinni! Sä et saa me kuollaan kaikkeen! Sä et saa potti mistä muut kuin resursses silosta. Niin ja mulla on se siinä päivänä se toisen päivänä älä niin, eli jos sulla on 1 spotta, niin sä oot saanut sen saatana edellisellä vuorolla ostanut. Mikä siinä on niin vaikeet? Onks se vittu kortmassa? Varo krippaa limma liite vittu, duisana koko kan. Vittu, sulla on paskaa pääs, vittu. Mitä vittu sä oot syyttää? Aina kun sä oot väärässä, niin väärässä? Kuka täällä on väärässä? Laita hörttörttört-sensori päälle. Hörttörttört, joo niin. Sä yritättekö sanoa toisia olemus, niinku väittätä vittuille liian, koska sä yrität parantaa se itseluottamusta. Se on se empatia taas tässä, mikä strikes, mikä liittyy mistään. No vittu empatia, kun mä puhun, se on moraalisesti kysymys. Sä puhuit äsken siitä, vittu pelle. Vittu. Joo, nyt sä kiistät kaiken taas. Vittu sä oot pelle, kun sä et voi vittu myötä ikinä mitään. Ai missä oli 3 vuoroa Dragonissa? Mut oli se, että mä en oo sulle velkaa Long Island Ice Teata siitä. Koska sä väitit, että sä saanut ne 4 vuoroa sit, vaikka sä olit saanut ne viime vuoroon. Ei, mä sanoin joku, ja joku on niinku... Se ei oo niinku Mutta joku ei oo 1 vuoro sitten, vittu pelle. 2! Ei oo 2, jos sä oot ne viime vuoron ostanut, niin sulla on ollut ne vuoron. Niin ja viime vuorosta tulee seuraava vuoro. 1 + 1 vittu on 2! Joo, mutta kun se ei ollut seuraava vuoro, kun sä oot ostanut ne viime vuorolla, et 2 vuoroa sitten. Okei, jos kuuntele vittu kusipäinen paska. Jos tänään on tää päivä. Eilen, mikä päivä oli? Jos sain jotain eilen. Jos ostit ne... Siinä on mennyt 2 päivää eilen ja tänään! Kuuntele, jos tänään on vaikka tiistai, niin sä ostit ne maanantaina. Niin, sitten mun vuoden computerin vuoro tulee, sit tulee niinku tiistai. Niin silloin sä oot jumalauta ostanut sen päivä sitten, et 2 päivää sitten. Mulla on ollut Dragonit 2 vuoroa. Ei ole! Mulla on 2 vuoroa käytettävissä. Ei joku 1 vuoro on siinä kun molemmat pelaa, sitä ei lasketa, että kun sä oot liikkunut kaikki ja sit sä ostat ne Dragonit. Ei sulla ollut Dragonia silloin vuoron, koska sä ostat ne silloin. Niin Matso menossa. Vaikka mulle, mä en tiedä. Paskat siitä.